Juu, eli kaikki siis tiedätte, että me on tämmönen synnynnän Nero. Ja niin, mennään itse asiaan. Joo, me on ruvennut tekemään tällaisia tiedenurkkausvideoita yleensä pyynnöstä, että aika moni on toiminut tätä, eli ei siis kukaan. Mutta ite vaan vittuillakseni teen tällaisia. Eli Jaska tilaisi niinku postista tällaisen. Tää kyllä toimii aika hyvin. Kyllä tää niinku aika hyvin niinku toimii. Ja silleen aika jännästi. Kyllä tää aika hyvä puhelin kumminkin on. Kaupan päälle tuli tämmönen paskatuuletin. Tää oli Ikean roskiksesta alun perin dyykattu. Eli sen takia se selittää, että tää pitää koota itse. Joten tässä pitää jotenkin jännällä tavalla. Tässä joku mikä paperipaska, mikä vittu, ei, No, laitetaan toho sinitarraa, koska me on aivan vitun pihi äijä. No, kato taas, toimiiko. Kyllä tämäkin pitäisi toimia, ainakin minun mielestä. Kyllä me, joo, niin. Sitten paristo. Laitetaan tästä. Katsotaan. Joo. Aloitetaan. Saatana. Toimii vitun hyvin. Tää toimii hyvin. Oi. Sairaan hyvin toimii. Kyllä. Vei toimii. Tuolkin kaatu. On kyllä. Aikamoinen vehe. Täytyy kyllä antaa tälle. Koska tää hajosi, niin tällaista Ikea paskaa, niin 2/5. Mutta hyvin kyllä kaatu tuo tuoli. Voi saatana.